Perustavan asentajien valamat sokkelit kotien ja rakennusten alla kestävät elämän ja elämää sukupolvelta toiselle. Tässä videosarjassa pääset tekemään Oulun yksikön asentajien Tupen ja Jukan matkassa 3 rivitalon perustuksia Äkäslompolaan. Tervetuloa perustavanlaatuiselle reissulle Lapin perustajien matkassa. Kauheessa sumussa Kittilän tiellä Antti oi kahvia kupista. Sillä taas tarvitsi viineriniellä, kun mouraisi niin maahan pohjasta. Morjesta pöytään! No niin, tervetuloa tähän Lapin rundille. Ja me ollaan lähetty tämä Korpi Antti eli Arpi Kontin kanssa ollaan lähetty tänne Äkäslompoloon ja lähdetään katsomaan, että mitä sille Maurille kuuluu siellä. Ja viimeksi kun käytiin siellä, niin siellä tuli lunta. Toivottavasti nyt ei tule, kun nyt on elokuu, niin ei pitäisi kaiken järjen mukaan. Paskamalla nyt väärä suunta. Kyllä tämä menee ainakin Tornioon ja sitten tuonne noin. Me mennään kun me väärää kautta, sitten valkanna viikkoon. Mehän ollaan otettu vikasuunta. Mehän täytyy ajaa Tornioon. Me voidaan olla kuule jäljeen tuolla. Se on hyvä, kun tätä Lapista pääsee mistä vaan niin mihin. Menee teitä ristiin rastiin. Ei täällä harhaa ajoot niinkö sillai haittaa. Viime talvena tehtiin tuonne Pelkosenniemeen semmonen koulu ja mulla on jäänyt jotenkin selkäranka, en tiedä onko se painajaisena jäänyt vaan minkälaisena juttuna, mutta mulla veri vetää edelleen sinne päin ja sen verran olisi ollut lyhempi reitti tuolta Tornion kautta ja peltoja, kolaria sieltä, mutta päätettiin sitten ajaa tämän Rovaniemen kautta ja olihan tuo hyvä rieskapaikka, niin käytiin hakkeen tuoretta sämpylää, rieskaa, mallia pottu. Tämä on varmasti hyvää, höyry on vieläkin pussissa, sitä ei saa aukasta, ettei se karkaa. Voidaan nuuhkia sitä sitten siellä perillä, niin eiköhän tuo isomman nälän vie. Sitten pelkkä tuoksukin jo. Voiko lähettää tässä vaiheessa terkkuja? No kyllä, kerro vaan. No äitille kotia tai sehän on emäntä vaimo. 4 vuoden suhde takana näinpä, tai naimisissa olo. 10 vuotta yhteiseloa. Niin, ja lapsille myös. Ja mummulle pikkusen. Meillähän on semmonen 3 rivitalon kompleksi siinä, tai 4 huoneisto. Sitä voi rivitaloksi sanoa, kun siinä on sen verran useampi huoneisto ja muutaman välisenä tulle ja kuistia ja tämmöstä. Niin meillä olisi tällä viikolla tarkoitus vallaan niin 1,5, eli puoli työmaata ja ollaan maanantaista torstaihin ja ensi viikolla valitaan loput. Ja voidaan tehdä 2 mökkiä, jos tuosta Antista on hirveästi apua, niin vähän sillekin painetta siihen. Jos se 1,5 mökkiä tekee, niin kyllä me sitten saadaan se 2. Ja se tänään tulee tosiaan valuu, niin se on kello 18 ja kello on tällä hetkellä 9:30. Niin meillä on tähän toista tuntia matkaa sinne, niin me ollaan ihan hyvissä ajoja, ehditään käydä syömässäkin varmaan siinä välillä. Ja massa tulee kello 18 ja sitten meillä on tilattu se täällä Lapissa on pitkät välimatkat, niin se saa 12 kuutiota tuotua kerralla, niin se määrää vähän niin kuin meille sen valumäärän, että montako metriä me saadaan siellä työmaalla tehtyä. Niin näillä näkymisillä 12 kuutiolla niin päästään se 62 metriä. Ja sitten siinä mitä jää hukkaan, niin valitaan näitä pilarianturoita sinne, tai niitä anturalimppejä saadaan sillä loppumassalla, niin saadaan kaikki käytettyä tehokkaasti ja ei työmaalle jää sitä betonin törkyä yhtään. Ja nyt kun meillä on useampi valuu, niin me voidaan hyödyntää tätä valuhommaa ja semmonen meillä on niin kupletin juonia. Tänään tehdään iltaan asti töitä ja mennään sitten nukkumaan valun jälkeen ja aamulla sitten aletaan purkamaan ja taas muottia lyömään kassaan. Tervetuloa turvallisille työmaalle. Me teen turvallisuusmittausta kerran viikossa, jossa meillä on suojaimet ja Millä perjantaina me ei olla. Ja tehdään ootta täällä. Niin.
Minun mielestä perehdytys tuli tässä. Otan tulossa nämä ja Laastarit on tuolla. potrapottaa vähän. Otan teidän allekirjoitukset. Sitten työntekijä. Joo, täällä ei ole sotutunnusta, ei saa ollakaan. Antti. Anttikin sanoi perehdytyksen. Pitää nyt kuvaaminen, se on tärkeä. Se ei ole ollut niin paljon työmaalla kuin meni. Ja kaikki suunnitelmat on multa saatavissa tästä. No niin. Mitä tarvetta. Ja hyvän rakennustavan mukaisesti, urakkasopimuksen mukaisesti toteutetaan. Ja tehdään tarkemmin mittaukset suojaetäisyyksistä, rakennusten etäisyyksistä ja ristimitta. Eli jos on poikkeamia, niin te esitte ne. Niin, mehän voi, niin, jos meillä heittää joku työjälki, niin. Niin. Eikö se ole aika järkeä? Joo. Kyllä meillä aina katsotaan sitten, kun puretaan. Niin te katsottakin. Niin sitten esitetään poikkeamat. Mitä siellä on poikkeamia? Joo. Puisosta. Niin. Ja mittapoikkeamat korjataan plus miinus. Mikä sulla on toleranssi? Kuinka hyvän te pystytte? No kyllä se varmaan plus miinus 5 melkein on. Niin. Plus miinus 5 niin. millimetriä. Ja Yritetään siihen. Joo. Ja ollaan korossa tarkkana. Joo. Nyt lähdetään, tässä kun meillä on tämä muottihomma ja nyt vähän suunnitella, että miten kannattaa lähteä muotittamaan, niin kyllähän me tästä nurkasta lähdetään näin muottia vetämään tämä ulkolinja näin ja sitten otetaan tuolta tuo häntä kiinni. Sitten taas tästä vetää ulkomuotti tänne asti ja muotataan koko rinki. Mutta sitten kun meillä on nyt tämmönen yksi rajatekijä tässä mutta, niin tää on aika tärkeä juttu, niin 12 kuutiota pystyy toimittamaan tuo meidän asemamassaa 2 autolla. Meillä ei riitä se massa, kun tehdään tuohon työsauma ja tänne työsauma, niin ne kaikki jää piiloon, niin me saadaan kulutettua se 12 kuutiota tähän. Niin tästä lopputulos tulee hieno ja hyvä ja elämänkestävä kivi. Huomenna otetaan sitten nämä tästä, otetaan näitä kiinni tästä ja yritetään tavallaan nämä loput. Ja tuohon meillä on jo muotattu, niin tämähän on semmoinen niin kirsikakka kuun päälle. Tuohon heitetään verkot ja lyö ne korput ja niin sitten lähdetään hommiin. Ei muuta kuin reipasta mieltä ja työteette sitä kypärä. Mitä aikaa ollaan valmiina? No kyllä mä uskon, että tuo 6 illalla on valokunnossa. Ei muuta kuin marsmatkaa. Perehdytys on tehty ja otapa mitä tältä autosta löytyy. Lapio otetaan varalta tuonne. Laaseri, olvikorput ja surrilankaa. Sitten mitta. Sitten meillä ei näytä virtaa olevan täällä, niin aggregaatti. Saadaan vibralle vähän virtaa. Kaljuönny eli öljykannu. Ja vähän lisää öljyä. Sitten on linjalanka. Nähdään suoruudet. Nämä on vissyä. Ja vibra. Et sä luetko vibrakone? Nämä on muuten Jyväskylän omaisuutta, nämä on Pelkosenniemeen jäänyt, vaan mä nyt tein tunnustuksen. Ja vielä pelittääkin, pikkusen muotit ja eristeet vielä, niin tämä näyttää hyvältä. Tässähän on pohja on tehty kuule tasaiseksi ja nurkkamerkit on, niin ei täällä enää tarvi muuta kuin kivijalan tähän. Näitä meillä menee 75 metriä, että siinä on aina, paljonko siinä onkaan? 25, siinä on 50 metriä ja sitten 1 pakka vielä. Siinä on tähän talloon pohjalle jaetaan valmiiksi nämä 75 kappaletta hakasia. Jaetaan ne jo nyt valmiiksi huomista varten niin oikeille paikoille heti. Siitä on helppo sitten ottaa 25 kappaletta. Siinä ja taakse meille tuli pilarianturota. Vaikka tämän verran. Siinä niin siitä otetaan jaetaan. Nauloja laitan valmiiksi tähän. Yhdet puntit molempia.
Mitähän muuta me tarvitsee? Pitkää terästä menee tuonne. Menee kympin puikkua menee tuonne väliseiniin nuille kaveriksi. Nuista ei niinkö yksi ole mitään hyötyä, mutta kun niihin laitetaan vaakarauvat, niin se on vähän sitten niinkö rauhoituksen näköinen. Ja ne pysyy niinkö vähän niinkö siellä. No niin, nyt meillä on täällä muottikartta ja mä laitan lasit näin, niin näkee vähän paremmin. Niin, tämä talohan tässä näin päin ja tuo nurkka on tuolla. Ja tämä nurkka on sitten vastaavasti täällä ja täällä on kunta laittanut merkit. Niin siitä lähdetään nyt mittomaan ja talousokkelimitta on 24119. Siitä lähdetään mittomaan ja katsotaan, keskitetään sen kunnon merkkeihin siihen. Sitten mä oon tehnyt tässä muottikarttaa, mulla näkyy täällä, että mitä muotteja mulla on käytettävissä. Tehdään tosiaan tämä ulkokehä näin. Muotataan kokonaan ja katkaistaan tuohon ja tuonne poikki, niin jää terassialle tuo ja tuo jää kans terassialle. Semmonen olisi niin valusuunnitelma tämän päivän juttu. Ja kello 18 tulee massa ja kello on nyt 12. Kuorma-autolla tuon muotit, kunhan se kohta tulee se kuorma-auto. Ja täällä on kulumamerkki A-rakennus. Mä laitan tuohon keskelle about naulan nui. Nämähän on kuntamerkin todennäköisesti GPS:llä ja katso, että paljonko tämä pitäisi olla. Meillä oli täällä perustuksessa mitta 24918. Eli se on noin 20 senttiä sisäänpäin. Eli se on vähän reilulla käillä. No ei se ole, ei se ole 18 senttiä, jos ollaan oikein tarkkoja. Niin tuosta nyt otetaan se 9 senttiä sisään tuosta keskeltä tikkua. Eli on tällä pienellä mitalla 9 senttiä ja tuosta otetaan 9 senttiä, niin se on tuossa. Tuossa on rakennuksen nurkka. Ja näyttäisi, että nämä on nämä A- ja B-mökki niin linjassa, niin tehdään tämä ensin tähän ja vähän voidaan linjua sitten tuota seuraavaa sitten, kun tämä on ensin tehty. Lähdetään tästä näin. Ja korkea polviasento on tärkeä. No niin, se on siinä nyt. Niin. Tuotakin pikkusen tänne. Mä nyt laitan tuon mitaa suoraan tuohon. Niin mä laitan muottauksen tämmöseen. Mä laitan muottauksen, että tämä tulee aika linja. Niin mä laitan tähän tämmöset viivakko, aika pitkä rakennus. Saa suurin piirtein lähellä. Ei tarvitse paljon siirrellä sitten sivusuunnassa. Ja sitten meillä on ristimitta 28147. 27335. 27335, eli se on tuossa on nyt rakennuksen ristimitta. Tämä on nyt vähän tämmönen tarkistetta, että onko kunta tehnyt tämä suurin kappiirteen lähellä. Ja olihan se lähellä. Tuon verran se on. Siellä. Tätä voisi vähän vielä tuoda tätä mökkiä vähän tänne päin. Joo, ja muuta kuin näillä meni. Mulla meni tuo ristimitta väärin. 918. Meni se väärin. Ois tuohon voitu vettää ne sisäänveot. Mäpä merkkaan vielä ne sisään. En ottanut. 6618 on tämä sisäänveto. Tuossa 720. Tämä oli sitten sen verran toobenänsä milleensä, niin helpommalla päästään, kun otetaan täältä. 6618 on tuossa. Se tulee tähän 1720. Tuossa äsken merkattiin tuo sisäänveon paikka ja siitä 1720 tämä sisäänveto. Ja tää onkin tuossa tuo merkki. Tuossa on niinku nurkka. Sillain. Nyt se on ok. Tuonne ei tarvikaan.
No niin. Nyt on merkattu tuonne tuo nurkka, tämä, tuo, tuo ja tuo. Eli sinne on merkattu melkein kaikki nuo ulkopisteet tuota lukuun ottamatta, mutta siellä oli suunta. Ja muotit lähtee täältä, niin 8x3 tulee tuonne väliin. Ja me otetaan nyt tuo häntä tuolla kiinni lisäksi. Ja sitten mulla on täällä aina muotteja 3, 3, 1 ja tuonne tuli määräävä tonni 720. Siinä laitetaan 1 ja 1 kutonen ja tuo muotin pää, niin se tulee siitä. Ja sitten kierretään tästä nämä muotit ja tuonne tulee loput, eli siellä on kaikki jämät mitä on. Niin sitten kun on muotitettu, niin sitten vielä tarkemmin mitataan, että ne on seinälinjojen mitat, katsotaan pittuet ja sen jälkeen vielä ristimitataan ja oijotaan vielä se. Niin se on vähän niin kuin sillä, että ne muotit voidaan jakaa oikeille paikoille, niin sitä ei tarvitse siirrellä sitä taloa kovin paljon. Se siinä on idea. Eikö yleensä pääse? Nyt se on lukoosa tuo. Miltä se näyttää, meille lähtee ihan hyvin. Pumppuauto meillä tulee illalla sitten tähän. Meillä pitää vähän niin kuin silleen pyhittää paikka, että ei saa sotkia ihan koko työmaan. Se on ajettu tärryjyrällä ja sitten tämä on tämmönen, se on moreenipitoinen tämä maa, niin tosi hyvä pumpulle, on riittävä, se on lätkätty tämä. Joo. Tämä on niin pumppausauton paikka on tässä suunniteltu. Jukka tähtien syntyessä. Mitähän ne YouTube-tähti. Kaikki oppii tekee yhtä hyvin kuin meni, meillähän loppuu työ. Niin, ei siinä muuta kuin näkee vähän, että niin, miten ammattilaiset tekee. Niin. Joo. Näitä tätä EPS 125 meni sitten 5 pakettia per talo, niin mä kannan nämä valmiiksi tänne pelipaikoille niin sanotusti. Niitä passaa heitellä tuolla. Se vähän niinku tyröksi tykkää, kun sitä vähän heittelee. Se notki. Tuossa on tuo kolmosta, mihin se meni se Se menee koppiin. Se jätetään tähän. Huomenna tehdään ne kopit. Tuonne jäi nuo liinat alle vai se haittaa? Ei. Sen mä vien talloon vielä 1 paketin sitä. Tämä kypärästä on hyötyä tehdä kannossa, niin... Niin se on. Ei sitä tiedä vaikka intialaisille jollekin naisille sukuu. Kilpirauhanen puuttuu, niin silloinkin joutuu syömään tyröksiä. Niin meillä ei tule sitä kilpirauhasongelmaa tässä käytännössä. Kun me ollaan tyröksin kanssa näin paljon tekemisissä. Joo, tämähän on nyt 3 mökin romut on tässä ja plus se talousrakennus, niin tässähän on niin 400 metriä tätä eristettä ja sitten kun 70 litraa aina metrille ottaa 1 eriste, niin noin about, niin tässähän on kuule 28 kuutiota tätä eristettä. Betoni haluaa tätä eristettä, kun se tavallaan tykkää siitä, kun se on lämmin siellä välissä. Siitä ei mene lämpö niin hyvin läpi. Oho! Kato jo kameramiehen päälle. Ei nämä paina paljon. Ei mulla ole viety sinne kohta. No siinä on kaikki. Siinä on vieläkin. Siellä on viimeinen. Ekainen pysyy etes päässä. No niin, nyt saadaan päästä ajamaan muotteja. Ne on tuolla meillä pojat tuonut muotit tuolla metässä.
Silloin kun on tullut tänne, niin ei ole nuo pohjat ollut vielä valmiina. No Harri ja Sami tuonut tänne, että kiitokset vaan pojille. Ja sitten terveisiä vielä pojille. Mä etes laskettelijäkö tuot ne muotit? Ja tuo monttu, niin tuo ransetti on vähän ees tässä perustaa. No mä vajan pois. Nyt lähti nousi. Sillä oli ulosotto vissiin päällä. Niin saa aina jotakin pientä häiriötä, venttiilihäiriötä noissa vehkeeseen, ei aina heti reagoi. Sieltä meillä tulee muotit. Me päästään kohta muotittamaan, niin Anttikin pääsee tosi toimi. Anna olla siinä. Se on aivan hyvä. Otetaan tuohon väliin. Massa-asemalta soitti, että pistetäänkö tulemaan. Mä et älä nyt vielä laita. Tapit on meillä eikä putte. Meillä on vähän erilaista, ei meillä putkia ole tässä. On niinku L-rauvasta tehty. Vähän kevyemmät veriset, kun ei olla sen verran ollaan laiskoja. Meillä on sitten vastaavasti taas niin jämeremmät muotit. Meillä on... Ootapa, nyt meni vähän... Otetaan tuo sisälle kokonaan. Mulla ei aivan onnistunut nämä hiijapoinit, mutta kyllä ne sieltä tulee. Siihen niin. Hirmu hyvä paikka siinä. Niin. Kysyypä siltä, niin kyllähän taas se tekee varmaan... Se onnistui kato hyvin. Se oli kato pehmeät liikkeet. Niin. Joo. Tässä nyt jaetaan ne muottikartan mukaan muotit. Sitten nostellaan pystyyn. Tai nehän on jo pystyssä, toivottavasti ne pysyy. Joo, kyllä. Hyvä. Selvä. Joo, kiitos. Moro. Mä käännän vielä tämän oikein päähän. Se on tuonne piirtänyt pätkät ja... Mä voin kantaa vaikka tää niin. Jukka, se jatkuu se häntä suora. Tuo 852. Tuonne päin. Elikkä tuo meni vähän niinkö... 2 ja 22. Väärin, me lähdetään tämä. Muotti lähtee täältä. 2 ja 22. Tuohon 852. Meillä on siellä se merkitys. Lähdetään se häntä kiinni, se on Baltia rallaa tuossa noin, niin tuonne tulee se talon terassi ja tästä lähtyy sitten peräkkäin taas. Siihen oli 3. No hyvä sorakka. Oliko mikä tuo oli tuo sun punainen maalaus tuossa? Tämä? Niin. Se on vaan siinä tuolle linja. Aha. Mä tulee sinne. Oliko 1, 2 määräävänä mihinkä vai pannaanko tämä ennen välillä? Oli tuolla Lidlissä sen verran pitää mainosta ja ohjelma siellä ohjelma, mitä se on? Ohjelma sisältää tuotesijoittelu. Huutan sen vaan suokona oot niin. Mitä? Pelottaa, että käykö pian suokoot niin lähellä. No, meillähän on tässä muotissa tämmönen, meillä on oikein tehty tämä runko sillä, että täällä on tasainen jako ja tuossa on muotin keskikohta, niin sinne laitetaan hartia ja sen jälkeen se on reppu selässä ja se vähän niin kuin pyssyy itsestään siellä. Sulla pystyt tässä tekemään vaikka ja mitä. Sitten se tiputetaan siihen oikealle paikalle. Se ei ole sen kummemmin. Eikö aika niinkö tehty helpoksi? Me ollaan kato sen verran juntturoita, että meillä on aina kaikki erillään.
Toiset laittaa lihaa, sokeria ja toiset suolaa. Joo. Se on ihan makukysymys. Kaksikutonen ja... Mitä me tarvitaan tähän jatkoksi? Mä en nyt keksi, ennen mulla tuli tenkkapo. Ja mä jaan muutaman sisäpuolelle. Sisäkiertua jaan vähän valmiiksi. Se tulee siihen. Mä oon ollut kerran jo ulkopuolella yhden kesän ja sitten toisen kesän on tässä sisällä ja sen jälkeen ne lähtee ihmisille lämpöenergiaksi. Kempeleessä näitä poltetaan. Elikkä se on aika pitkä tämä muotielämä. Ja sitten aika hyödyllinenkin. Kun siitä saadaan vielä lämmintä energiaa. Saadaan on vähän aamulla niin tämmöistä jumppaamista, mutta nythän on kyllä päivä vaan. Päivä mittaan sitten rauhoittuu. Tässä nyt lyö vähän heppiin tämä aloitusmuotti ja meillä vatupassi näyttää, että se on suorassa, niin laitettiin tuohon meidän merkkaamaan nurkkatappiin, se on tuolla noin. Tässä otetaan nyt sivulinja. Tämä lähtee menee tuonne meidän vastakkaista nurkkaa vasten ja se on nyt suorassa. Se vähän niin kuin määrää tämä muottilinja ja pohjat on oletettavasti tehty suoraan, niin se on sama laittaa nämä muotikki suoraan ja sitten kun ne laitetaan kaikki suoraan, niin tästä saumasta tulee siistin näköinen. Joo, meillä on nämä kiinnikkeenä, niin on tämmöiset 4 tuuman naulat ja 2 laitettiin aina per muotti kiinni. Muuta käyttää tuolla etelässä noita ruuareita, mutta ne on ihan pellejä, kun ne niitä käyttää. Ei oo, kyllä sekin on tapa sinänsä. Ne pitää meitä pelleinä, kun me käytetään näitä, mutta tästä ei lopu voima ja sitten tää toimii pakkasellakin ja sitten kärkiä ei tarvitse vaihtaa. Tässä on aina aika lailla vakio tuo pää. Ja se passaa joka naula. Oli kysymyksessä 3, 4 tai 5 tai ihan mikä vaan naula, niin se aina käy. Mulla tulee sitten vielä tuohon päälle lappu. Semmonen venymislappu laitetaan tästä vaikka tämmönen, niin tällä estetään se muotin venyminen. Ja tämä kun laitetaan tähän kiinni muutamalla naulalla, niin se ei, tuo sauma ei veny ollenkaan. Mä nyt laitan tämän heppiin, kun otetaan sitten vielä linja, niin saadaan oikastua. Mutta mittauksen ajaksi tämä on hyvä laittaa 2 kiinni, niin jos niitä joutuu vähän potkimaan, niin tuo sauma ei auki. Meillähän on täällä pohjoisessa niin nämä muotit, niin nämä on aina 10 sentin välein, niin pystytään tekemään. Meillä on niin kaikki muotit aina kulkee mukana. Niin, pystytään tekemään tosiaan melko vänkkyröitä ja ei tarvi mitään muuta kuin muutama lauanpätkä väliin. Tästä tulee 2 milliä alle tästä mitasta, eli se on ihan riittävä. Voin mä venyttää vielä lapulla tuosta. Riittävä tarkkuus. Tämä on tämmönen sisäänveto, niin se on pakko tehdä niin täyteen muotota. Onko olla 2100 muottia siinä? Laitetaan nurkkalappulla kiinni, niin se ei veny sitten kun valetaan. Niin me ei käytetä ruuoja, niin me sen takia laitetaan nämä lapuun. Sitten vielä kotkataan tuolta alhaalta, niin 3 4 naulalla kotkataan vielä. Ensin pannaan pystyyn passiin tämä ja passilla pystyyn ja sitten lyödään naulat läpi tuolta ja kotkataan kiinni. Sinne niin. Vielä pari naulaa, että se pysyy. Tällainen tehdään nurkka, että se ei veny.
Se pitää ja täältä vielä kotkataan, niin sitten tulee hyvä. Se oli siinä. Ne on kotkattu sinne, niin nyt se ei venykkä me valeittaa. Ei olla Kuusamossa, ei olla Kuusamossa. Se on Pepe ja... Me ollaan äkäslompulossa. Kuka on Kuusamossa? Pepe ja Harri. Laasarin pystytään tähän keskelle mökkiä, niin tulee pieni virhe. Koska sekin heittää millin 10 metrille, niin nyt kun meillä on keskellä se, niin ei tule ainakaan niin isoa heittoa. Jos vaan mahdollista. Sitten jos välissä tulee näin päin, niin se on kattoon tarkoitus. Nämä on hyviä nämä vinkkupalikat, niin hei, lankarulli. Niitä kato potkitaan koko ajan eessäpäin, kun mennään eteenpäin. Se pyörii. Se on samanlaista pientä jalkapalloa. Langat laitetaan nyt tänne muottilinjaan. Sehän onkin kohillaan. Säätään nämä linjalangat tähän muotin pintaan. Ja sitten se mitataan ristimittakin tuohon langan risteyskohtaan. Ja sitten näillä linjalangoilla saadaan nämä muotit suoraan. Nää sitten tönitään tässä suoraan ja laitetaan lankaa ja me laitetaan päälle semmonen lappu siihen. Tämmönen lappu. Ja sitten se pyssyy siinä. Sitten ne on myös valuaikana siinä paikallaan, niin nähdään sitten valun jälkeen oijotaan vielä tämä seinä. Siitä lanka on niinkö melkein alusta loppuun asti. Tuomo on kovaa kertomaan kaikkea. Niin. Moi ikkä. Nyt se on siinä suurin piirtein. Se on passissa. Niin, onko se passissa? Oh. Se on siinä hyvä. Niin hirmu hyvä. Nythän me revataan tässä niin tämä pitkä seinä ensin kohilleen. Laitetaan suoraan ja sitten siirretään ristimittaa tuolla keulalla. Tuolla keulassa on vähän kampiekselin mallinen, niin siinä ei tarvitse niin paljon siirrellä. Ei ole pitkiä nuo seinälinjat, niin se on helpompi siirtää. Ja sitten se toinen talo vetää tämän mukaan suoraan tuonne. Näillä voisi ottaa semmoista peliä näin. Tästä lähtee kaikista erilainen ääni. Tämä on vähän korkeampia. Kyllä mä tässä pikku semmoista triangelijuttua voi vähän harrastella. Joo, mennään tosiaan mitä... Tämä on oikeasti niin tämä on raudan raudan ylänaula. Eli se rauta tulee tästä läpi ja se sijoitetaan tuohon kiinni. Ja se pysyy samalla alas, laitetaan holvikorppuja. Se pitää sen kiinni. Ja se on laitettu laaserilla nyt 55 milliä alaspäin tästä valupinnasta. Ja meillä on pikkunen tatti siinä. Niin se tulee niin suoja, että jos on 32 milliä tuosta valunpinnasta tulee tämä verkosepatti siellä. Tämähän me voitaisiin alkaa reivaamaan. Ja tämä on erittäin tärkeää, että saa tämä lappu, kun me valetaan tämä häntä tänne jatkoksi, niin se ei veny tuonne päin tuo seinä. Tämä estää sen. No nyt tuli siitä. Se on siinä. Ei, aamullinen mitta laitettiin tuohon, niin tämä oli vähän semmonen kontrolliviiva tuossa, niin se on aika lähellä siinä. Tässä sokkelin teossahan niin on tärkeintä niin nämä päämitat. Ja ne on justiinsa. Sitten toiseksihan siinä on sitten se rauhoitus, että suojaetäisyydet täyttyy. Ja kolmantena on sitten valun korko. Ja loputhan on sitten vaan ihan hivistely. Mutta siinä on ne 3 päätekijää, mistä saadaan niin hyvä kivi. No on käytännössä mahdottomuus niin korjata jälkeenpäin, että sehän on hiomista ja puurtamista ja purkamista. Ja me ollaan lähdetty vähän niin siihen, että tehdään, onnistutaan kerralla. 10 milliä tuonne päin. Ja sen verran meillä heitti se aamullinen mittaus, että sentti piti heittää tuonne päin. Ja ollaan aika lähellä. Se on siinä aika liki. 2 millin päässä. 2 millin päässä on nyt, se on ihan jees. 3. Näissähän on plus minus
5 milliä tämä tuolla erossa. Mittauksen pitää mennä suoraan, että vältytään virheiltä. Mittausvirhe tulee helposti tuossakin, jos se kiertää vaikka 3 senttiä, niin se on ihan mitä sattuu se lopputulos. Senhän sanoo niin kuin järkikin. Järkikin sanoo näissä asioissa sen, että se pitää mennä suoraan. Jännäkö jää noin paljon lyhyeksi? Paljonko? Tämä jäi niin sentin lyhyemmäksi kuin tuo. Pitääkö sitä pikkusen ottaa sinne ja tuota takaisin? Niin, paljonko sulla oli tuomitta? Mä panin muutaman millin vaijaaksi, niin tämä jäi sentin vaijaaksi. Joo. Ota Onko se vähän päätys? Sinne. Mitä? Ota vähän sinne päin. Joo. Nyt tekääpä vielä tuolla, näin siirtää vielä sitä sinne. Paljonko se on nyt? Nyt se on tasa oikeassa. Mä en tiedä miten se äsken mukaan niin olisi ollut. Siinä hyvä. Elikkä se on lähtötilanteessa. No tuo on tuota kepistä melkein 5 senttiä. Oli vielä kauempana äsken. Katsotaanpa vielä näin. Joo, nyt se on justiinsa. Nyt se on hirmu hyvä. 335. Niin. Pitääkö me ottaa nuihin vai on lankaa tuolla vai pannaanko me suora lanka? Ei. Pannaan sinne suoralanka, mutta missä se on? Tää menee koko suoraan tässä, niin saahan nämä otat tässä tai posket, mitkä nämä on, niin saahan kohille. Laitetaan langalla nämä, niin ei tarvitse mitata erikseen noita 2 mittaa tuolta ja sitten kun se on... Ajat tiukalle. Noin. Ja sitten annetaan olla valuajan kanssa nämä, niin nähdään, että lukkovaiheessa niin ei siirry mihinkään. Se helposti tämmöisellä rompolin päällä saattaa vähän liikkua. Onko se siinä? On se suurin piirtein. Niin me katsotaan nyt vaan tuosta tuo matka tuonne lankaan. Molemmat nämä keskitettä, niin se on siinä. Eikö te tarvitse valunkaan jälkeen mitään? Ei tarvi. Ei näitä, tämä katsotaan vaan lankaa. Ei näitä valun jälkeen mitään katsota. Tuo takaa hännät katsotaan valun jälkeen, että se on linjassa. Ja tietenkin nämä katsot, että ne on suorassa nämä seinät. Heiluu tuo kokonaan pois. Pitääkö se vähän panna sitä kohille? Niin. Tässä on olla mettinen passi. Joo, se on. Nyt on hyvä. Se on siinä. Niin. No se siihen asettuu. Sehän asettuu. Tullut, pysyykö se? Nyt se asettuu. Se asettu. Niin. Se on vähän semmonen hengenluoja siinä. Semmonen pikku jarru, vähän niinku käsijarru olisi päällä. Oliko tämä 6818? Oo. Se on vähän vaijaa se. No niin se on tämäkin. Siksi tämä on vähän lyhyt. Paljonko se oli vaijaa? Muutama milli? Niin, joku 4 milliä. Ei ole mitään merkiä. Ei. Voi että kun se jäi tuo. Tämäkin on suora tässä. No tuo puolikin jäi kyllä, se oli hyvä, se oli hirmu. Mulla on tää maski sen takia, ettei korona tartu, kun tuo on tää öljy on, niin korona lukee täällä korona, niin se on sen takia. Ei joko 1 rokotus vasta voimassa. Tämmönen tasainen sumukerros ja se antaa sille valullekin paremman pinnan sitten, kun se on hyvin öljytty tämä. Tulee ihan uusko tämä. Vettää öljyn pintaa. Eikö ole hyvän näköinen? Öljyä mätön ja öljytty muotti. Niin valtava, käsittämättömän iso ero. On. Tämä huomaa sokiakin, nämä lasipäässäkin huomaa, että
Joo. On sen nimisen kuin Holvikorppu. Olisiko näin jotakin 40-vuotiaita? Mä lyön sen tuonne vaakaravan taakse ja läpsätä naula siihen ja se on siellä. Suojaetäisyys pysyy ja rauta pysyy korossa koko valuajan. Neljä per verkko tulee aina. Tai 3 väliin. Vähän tapauskohtaisesti voi lisällä niitä mielinmäärin. Tää on siinä mielessä hyvä, kun tätä voi laittaa ihan miten haluaa soveltaa. Tää estää se raudan liikkumisen, että kun se vielä surrataan, mä voin näyttääkin, niin mä sitten tuun surrauskierroksen vielä, niin mä laitan tuosta sen kiinni nuin ja sitten laitan myös täältä kiinni näin. Nyt se on kuule... Ei se lähde siitä. Kestää vähän pumpun röplöttääkin massaa, että ei tarvi niin tasaisesti tulla. Se otan 2 kiinni. Niin. Se ei pääse valvoja sanomaan näistä, kun nehän on vähän irtorautoja sillä lailla. Se on vähän semmonen visuaalinen juttu ja onhan se niin hyvän näköinen, se rauta on kiinni siellä. Ja pysyy koko valun ajan. Suojatus meillä on täällä muotin lajista niin tällä hetkellä niin 38 milliä, eli se on riittävä. Nyt sakkas. Pitäis tuota vähän tiukempaa. Niin. 6, niin. 6 metriä ja tuolta 3 metriä. Heidän 6 on tuo koko. 3 metriä ja 6 metriä. 9 metriä kierroksesta pois. Plus 1852. 58. Ja 67 riittäis massa. Eiku 62 riittää massa. Eli meillä on 800 litraa lisää. Kiitos Antti, kun pelastit meidän päivän. Antti pelasi meidän päivän. Mä katon varsin tämän koro, että tänne tulee eriste. Mä laitan tähän vallan lähtö tämmöset naulat. Niin mä pystyn yksin laittaa sen tuonne järkevästi. Nyt laitetaan täältä näin ja sitten laitetaan. Tuolla nuo naulat, niin nostetaan vaan niitä vasta. Ne on hirmu hyvä. Se on korossa siinä. Mä röyhtäilen oikein isosti tänne mikkiin. Tuo olikin tuossa. Tää? Mä röyhtäilen oikein isosti tänne mikkiin. Hyvä. Sitten otetaan tuohon se 1720 mun eriste. Täällähän rupes aurinko paistaa. Pannaanpa ihan mustat lasit. Moneltako se massa oli täällä? Oliko kello? No se on paha, sinä varmaan tunti aikaa. Mitä? Olisiko meillä vielä vajaa tunti aikaa? Vajaa tunti on aikaa. Niin. Ja tilanne on todella paha. Kriittinen. Tää. Näitä vanereita pitäisi olla vaikka kuin paljon tässä mukana. Mitä? Tämmöisiä vanereita pitäisi olla tässä vaikka kuin paljon mukana. Tässä on tehty tämmönen kurkistusaukko, että näkee, että onko siellä kaikki kotoon. Ja sieltä karkaa lampaat pihalle. Ja tämähän peitetään tällä. On vähän niin kuin lintsit kiinni, niin nyt laitettiin tuonne tuommoinen pikku levypätkä ja huomenna otetaan pois. Sinnehän ei saa eloperäistä ainetta jäädä tänne sokkeli sisäpuolelle, eikä ulkopuolellekaan. Ulkopuolelle saa, sisälle ei. Ne on otettava aina pois. Nuohan meillä on välillä ollut muovilevyjä. Se kennonlevy on tosi hyvä. Kun me ei jakseta muotata tätä täyteen ja jätetään näitä välejä. Nuo on ihan hyviä nuo välit tuolla väliin. Ne ei haittaa mitään. Lopputulos on ihan sama. Oli väliä eli ei. Se kestää tällä levyllä tehdä semmonen 20 sentin väli. Nythän siinä ei joko 8 senttiä, mitä siinä on.
Meillähän on huomenna aika paljon metrejä. Ei meillä ole 70 huomenna. Paljon? 70 metriä. 7? 10 on huomenna. Joo. Muottiväli on täällä, niin ei tarvitse koko ajan mittua. Nähdään tämä aina kun riipataan näitä, niin onpa kätevä. On se nätti. Se on monikäyttöinen tämä vasara. Tuo voisi laittaa siihen porakonnesenkin. Laittaa jonkun teipi siihen. Meillähän on muotti pikkusen jämeremmin tehty ja sitten tuo putki on vähän kevyt. Tai ei ole putki, kun on kulmarauta vaan. Eikö ihan hyvin silti kehitelty nämä systeemit, että millä tehtiin tämä muottisysteemi? Tästäkin kumminkin tulee niin elämän kestävä kivi. Ihan varmasti. Meillä on tuo kalusto semmonen, että sillä saa 90 metriä tehtyä. Tai noin 85 metriä saa tehtyä. Ja sillä voi tehdä melko himmelinmallisen systeemi. Ja ikinä ei tarvita lisää muotteja. Voidaan aina tulla joka työmaalle samat muotit ja voidaan tehdä sillä niin kotona se muottisuunnitelma tai hallilla. Ja ei tarvitse lisää muotteja ollenkaan. Siinä on 10 sentin välein nämä muottien pittuet. Tännekin sitten nyt laitetaan tämmönen. Tästä tulee Antti aivan hirveän hyvä. Vielä kun me saadaan se suora. Kylläpä tuu. Noin ja. Tässä on nyt kun pikkusen liikkuu. Noin ja sitten tulee tämä tänne. Laitetaan se näin päin, niin ei jää tuo viiva sinne valluun päähän. Nämä on tämmöisiä pikkujuttuja, mutta niistä tulee itselle parempi mieli. Tässä on sitten tärkeää, että tähän laitetaan tämmönen jarru. Niin se ei karkaa tuo toppari vinnoon tuolla päässä. Ja aina joskus niistä joku saattaa tulla pahoittaa mieleen. Niin se tulee niinku vino. Vino tuosta päätössä, kun se karkaa tästä irti, niin tällä me saadaan estettyä se. Tää lyödään tähän tämmönen käsijarru. Tuolta otetaan tuo vasarasta tuo muottiväli mitta. Se on tarkka. Se on tehty työntömitalla, että se ei heitä kuin jotakin 0,4 milliä. Se on näihin hommiin kun mä riittävän tarkka. Mä kysyin Ilpolta kerran. Tänne sitten otetaan tämä ja tuo 852 oli oikea mitta. Tänne laitetaan toinen tämmönen lauta. Tännehän olisi hyvä, niin hirmu hyvä semmonen 30 muotti. 0,3 muotti, mutta me ollaan muotin tekijälle sanottu 2 muotena, mutta se ei ikinä jaksa tehdä niitä. Onko meillä vitosen vinkkua siellä? Ei. Tietysti jos se siellä Kato, on. me voidaan ensimmäinen kuorma ottaa, koska siinä on tunnin tauko, niin me voidaan tuonne valmiille ottaa. Ja sitten meillä on taas peliaikaa vähän aikaa. Vaikka tämä nyt jää piiloon nämä kaikki saumat, niin tehdään nyt tämmöisellä, että tuo tyröksin pääty ei jää sitten sieltä valusta näkyy, niin tulee siistin näköinen sitä. Tavallaan tästä osasta tulee nyt siistin näköinen. Tähän tulee se eristekevennys ja se otetaan pois. Tämä pitää sen, että sitten tulee siisti. Kohta näet. Hampurilasta pitää lyhyen. Niin. Mä oon joskus Antti vähän kinkki siihen.
Tästä voit tehdä semmosen oman jakso. Oma jakso, että tyröks oli liian pitkä. Niin. Nyt tuli tänne. On tämmönen palapeli. Palapeli rakkauden. Tässä on aika paljon nyt rakkautta, kun tätä on tehty näin kauan. Eikä malta lopettaa. Käännetään tämäkin välillä toisinpäin, niin se on vähän vaihtelua. Kato. Katopa nyt. Se on just eikä melkein. Niin on. Kyllä nyt tässä vähän kannatti tuossa. Mulla olisi mennyt tuon takia niin oikeesti niin yöuneen. Olisin nähnyt yöllä painajaisia. Nyt ei näe. Nyt näkee vähän semmosia pumpuliunia ja glitteriunia. Niin sanottuja hyviä unia. Semmosia sinisiä unia. Tuohon vielä naula jotenkin, kunhan se meni. Sittenhän se Jukka laskee massankin, niin se tulee tuolta nuin ja se vettää tähän sauman keskelle. Niin nämä painuu kaikki tänne kiinni. Massanlasku, kato, niin se vettää tähän semmosen vähän isomman keo, niin nämä painuu tänne kiinni. Niin ne ei saa jäädä repsottaa näin. Että jos sä tuut tuolta noin pitkästi ja liruu massa, niin se menee ihan niinkö, sanotaanko, että se onnistuu epää. Nämä on tärkeää, että nämä kaikki lukot on kiinni ja ne sitten pitää olla tuolla pohjassa. Tuo on niin yksi tärkeimpiä vaiheita kanssa. Lukitus. Tällä voi pilata koko niin tämän muotituksen. Niinhän se räjähtääkin, jos nämä on väärin. Ja sitten jos on, sekin on vielä, että jos sulla on liian pitkä väli näissä lukkoissa niin tästä päätystä. Jos on vaikka tuolla ensimmäinen lukko, niin se lipsauttaa tämän koko päätön. Niin se on tosi tärkeää, että se on tässä aika lähellä saumaa. Noin. Nyt. Pikkusen kato hienosäätyä ennen valua, niin ei oo niin kierrosa tuo. Pitäis kohta ottaa jo vissy taas, tuo pizza alkoi nimittäin janottaa. Siinä oli suolaa. Pitää olla. Ravintosuoloja pitää olla. Verenpanelääkettä. Tässä meillä on työsaaman rauhoitus ja meillä tulee verkko nyt läpi 60 senttiä. Sitten meillä on muutama lisärauta siellä, nämä on 10. Ja sitten meillä on vinkkutoppari. Ja meillä tulee tähän vielä kuistia tähän eteen, niin nämä jää kokonaan piiloon. Ja huomenna puretaan nämä naulat irti täältä ja pyörätetään tuo vinkku pois. Ja sitten jatketaan valua tästä eteenpäin ja tätä muottia ei käytetä irti ollenkaan. Siitä tulee semmoinen saumaton valu ja sitten nämä kaikki muotin kuviot täältä, niin ne jatkuu yhtäjaksoisesti tuonne uuteen valuun. Sitten kun se on talon päällä ja se on kuisti alla, niin kukka ei tiedä. Tämä on meidän 3 tievossa vaan nämä asiat. No täällähän meillä on tyröksi sisällä. Sitten Winvomi on tuolla alhaalla, se on muottilukkona ja samoin routasuojana siellä. Se on XPS, eli se on kantava eriste. Sitten on valmis tämä perustava raudoituselementti ja sitten on ulkomuotti. Ja sisäpuolella on täällä sisämuotti. Sitten meillä on nämä soleet tässä, että meillä on tämmöiset lukkotapit ja latat on alhaalla ja ylhäällä. Niin tää pysyy pakettina. Joo. Se venähtää noin 3 milliä tuo meidän muottirakenne. Se on elämänkestävä kivi. Se on 2 elämänkestävän kivi tämä. Joo. Kyllä mulla on niin vahva usko tähän. Mutta pitää sanoa tuolle jälkipolvelle, että käypä sitten kattoo siellä äkäyslompolossa sitä kiviä, että kerro siitä seuraavallekin sukupolvelle. Niin sitten voi antaa. Niin, sinne on tehty semmoinen kivi, niin sitä voi käydä muukin ihailemaan. Mutta tuskin sitä mulle koskaan tietoa tulee välttämättä. Ei sitä tiedä. Ei sitä tiedä. Mutta tämmöistä täällä tänään. Näillä mennään. Nyt sitten väliin vissi. Perinteinen saapassokkeli. No niin, kerropa se. Sehän tulee siitä, kun täällä on alhaalla 300 anturi ja tämä kevennetään tällä tyröksillä, niin se on saappaan malli. Totta. Käypä Jukka se nyt paperille tähän, niin piirrepä tähän tyröksille. Älä nyt kun massa tulee, niin pitää valaamaan. Niin. Se on niin J-kirja, että siinä ei mitään tai siinä on järkiä.
Se J meinaa sinne, että se on järkiä tässä hommassa. Ei, miten nämä on näin metässä? No se on taas se lanka. Kun se tarttuu se lanka kiinni, tässä laskee alemmas sitä päistä sitä, kun se ottaa niihin lattoihin. Niin se tekeekin, niin se... Sen kestäis laskea, kun se käy niin montulla se sokki. Pitää taata. Mitä? Näistähän tulee hirmu. Sitten kato, me saadaan nulla tehtyä aina niin uudestaan ja uudestaan. Mitä? Niillähän saa aina uudestaan ja uudestaan. Niin, me tehdään näin monta kertaa. Siellähän kuvissa luki, että voidaan toteuttaa myös pyöreinä. Niin me siksi tehdään 10 senttiä isommalla halkasilla. Kun on piirretty 400, niin me tehdään 500 näistä. Tai me saadaan tehdä jopa ruvetaan vähän niinku hurjastella ja tehdään 600. Joskus voi vähän niinku kekeitelläkin. Keolitelläkin. 5, 6, 7, 8, 9. Vielä tarvitsisi 3. Kun mulle niinku tämmönen pöytä, että mä pystyn katsomaan tästä kuvasta. Tää niinku pitää tavallaan tähän teliin ja tähän voisi vielä ottaa naruut ja kaula ympärille. Mulla olisi koko ajan tämä mukana. Nyt Antti luulee, että tehdään nuotio, vaan ei me nuotiota tehdä, kun mulla on vastasyöty pizzat, niin ei me koko ajan syödä täällä. Me pitää välillä tehdä töitäkin. Tehdään tämmösiä nyt, tämmösiä 600-sia, niin tämmösiä anteroita. Mulla on polokkari täällä, niin mulla ei käy kipiä tuohon poloon. Siinä on ensimmäinen. Tällä lantiolla on aika hyvä testata tämä, että milloin se on sopivan kokoinen. Mulla on aika iso tuo vyötärön mitta, kun se on niinku 1800 käytännössä, vähän ylikin. Valttiaralla. Käytännössä tämän pelti ikähän loppuu siitä, kun se menee hukkaan. Ei näitä ikinä käytetä niinku loppuun asti. Mä jossakin vähän se vaan katuu. Tää on katoava luonnonvara. Niinkö meillä on marjat metsissä kun talvit. Se kestää tosi kauan. Tässä ei tarvitse olla kuin 500 tämä. 500 tämä ympärys. Mä oon terassin kannattimia täällä takana. Siihen tulee niinkö painekylläisten runko. Tuohon lyön kalikkalätsälle ja huovoväliä kalikkalätsälle ja siitä ylös tuo runkopuu ja siihen vaan niska päälle ja ärsytellään tuonne ropataan lankkoon. Ei se oo sen kummemmin. Niin nämä kyllä ajaa ihan täysin asiassa. Vetäis viivammaan tuo. Ois hirmu helppo. Meillähän olisi lanka tuolla, niin me voitais ottaa lanka siihen tuohon muotin päähän. Saahan nämä kivet toinen suunta kohilleen just. Kato tähän semmonen kivilinja. Ihan tämmönen summalanka. Sitten vaan katsotaan väliin. Se saa olla vähän korkeammalla. About. Eihän näillä nyt niin ammut. Tää saa olla 6-3. Ensimmäinen 215. 215 on tulos. Niin. Tää pohoja vähän heittää, niin tää pikkusen kolaata. Tehdään tämmönen noin. Sitten heitetään siihen ympyrä päälle. Noin. Seuraava väli on 2440. Niin, tää pitää aina yrittää tehdä sillä, että tästä ei tuu ihan heti sanomista. 2440. Se tulee tuolta sitten. Se on sitten. No sieltä pääsee mittari, se pitää olla täällä tuo. Nyt siitä keskelle on 24. Ja sitten tänne päin. Vielä vähän. Tosi.
No siinä. Siinä on limpit paikalla. Siinä on limpit nyt paikalla. Me vedättää tuo tarkistusmitta tuohon väliin. Niin 4157 on tämä. Tämä niin kertoo sen, että miten meillä on tuo toinen pää mittaukset onnistu. 4157. Se heittää 2 senttiä, ei hirveästi. Kyllä tämmönen anturalle niin se on ihan hyvä mitta. Meillä on paljon ämpäri. Kerätään johonkin semmoseen, niin samahan nuo eikä turhaa kantaa roskiin panna. Niin on. Onpa jännä, että se massa ei tuukkaan. Tehdään jotakin järkevää. Joo. Ei me kato ihan lorvimiseksi. Aina eteenpäin. Niin 75 kappaletta meni tähän taloon näitä. 25 per ana seinä. Meillähän on melko äkäistä massaa siellä sitten. Kato, sieltähän se tulee. Se Ei auto. notskiakseen 18 lämmintä ei tarvitse hättäillä. Se auto tulee varmasti, se ei varmaan niin kauan mene, kun se on lähtenyt katoo. Se on 4 tuntia se poika ajanut siitä. On ajanut kauan. Joo, mutta minä en voi sille mitään. Selvä, no niin. Se auto, kun... Sanoit sieltä elää paneemia ja miten pannut silloin. Okei, mitä luulet, että miten tää valu lähtee tästä sujumaan? No hyvinhän se lähtee, että sä nyt olla aika niinkö hätäisenä. Me. Tämä saa onnistumaan. Joo. Siitä tulee elämänkestävä. Tulle. Ruvetaan äkkiä töihin. No niin, ei muuta kuin äkkiä puomin pystyyn ja menoksi. Kovat on piipulla. Mutta mä tiedän, kun mä oon ennenkin ollut täällä hommissa. Viime vuonna oltiin Kittilässä, niin tiedän mitä tämä touhu on täällä. Että näillä ei ole lappalaisilla ei ole kiire mihin. Ja kato, kun se on käynyt jakamassa vielä muualle tuota massaa tuosta kuormasta. Se on käynyt pikku jonkun valun tekemässä välillä tuolla matkalla. Se on niinku postiauto. Onhan tuo vähän niinku postin väreitä. Kyllä tämä ihan vaikuttaa ihan jees. Tämä on ihan hyvää tavaraa. Tämä kyllä tonne pohjalle menee ihan täysin. Joo. Tämä on toimivaa tavaraa. Jos se tuommoista on koko erä. Joo. Otappa nyt vilimiä. Joo. Tämä tällä lailla tärisee. Tää on tarkoitus ottaa niinku tuosta betonista ne ilmakuplat pois. Vaikka se ilmaparaksiini massaa onkin, siellä on huokostiaine, niin sinne jää ne mikrohuokoset. Joo. Mutta tää ottaa ne isommat kuplat pois, että kun sinne jää niinku tyhjää tavallaan, kun tää blöts, Joo. niin tää ottaa ne huokoset pois ja tulee sileä sivupinta. Joo, tämähän on meillä sähkömallia. Onko tämä nyt 38 päällä tuo? Joo. 38 millinen pää ja mä en tiedä niitä newtoneita mitä tässä oli, mutta tässä on teho noin 40 senttiä sädeet siinä se ala. Joo. Ja siltä alueelta lähtee Niin, sillä alueella niin se vaikutus on, mutta tässäkin niin vibrataan suurin piirtein niin 30 sentin välein näin suurin piirtein. Hallilla oli työkalujen arvonta, niin meille lankesi tämä. Niin kun olisi asema ollut kilometrin päällä. Ei tiedä milloin se toinen kuorma tulee. Niin me tehdään tähän nyt, otetaan täyteen, vibrataan hyvin. Sitten tehdään pinnat. Ja jos se toinen kuorma ei tule, niin me ehditään tehdä jo pintaa pitkästi. Niin meillä ei jää mitään käsiä. Meillä on semmoinen sotasuunnitelma. Suunnitelmat muuttuu koko ajan. Se vaikuttaa tuo tavarakin, että minkälaista se on. Näyttää hyvältä. Ja pitäis päästä niinkö 11, 14, 17. Meidän pitäis päästä nyt tuonne nurkkaan asti tällä kuormalla.
tulla. Mahto tulee pintaan, niin se on aika hyvä merkki yleensä. Niin silloin on riittävästi vibrat. Mikä tuo hanska oikein vai meneekö te betoni läpi? Ei, mutta on nitriittihanska. Tästä ei mene betoni läpi. Tarvitko näitä? En tiedä. Mihin mä tarvitsin? Jos saatut näitä vaikka. Vaihdetaan rooleja välillä. Joo. Niin mä teen huomenna ja saa kuvaa. Niin. Minun vuoro kuvata. Jos se sulle kelepaa tämä yläpinta, niin en mä tuohon enää mitään tee. Kysytään huomenna Mesulta. No kyllä se sille kelepaa. Joo. Katsotaan, kelpaako meidän YouTube-katselijoille. No niillehän ei riitä mikään. Mä oon ihme massa, kun näin kylmä keli, niin se ei ala reagoimaan tuo. Massa on tosi toimiva. Tähän on vielä hiasti ajettu sekka. Se mikä on aivan varma, niin se on varma, että meillä on massa huomenna kuiva. Kovettunut. Tämä on sitä sinisen tabletin massaa. Tässä on ensin tähän ajettu Mareva, semmonen ohennuslääke, ja sitten siihen perään on laitettu sininen tabletti. Niin ne kuule sekaisin siellä mennä, niin tämä tästä tulee kuule hyvää. Meillä on niinku suojat ihan aivan varmasti oikeat nyt täällä. Sinun ei tarvi nyt huolestua siitä. Jaa. Niin, vibra menee raudan väliin, niin se on niinku... Niin, se on hyvä. Sinun ei niinku huolestus yhtään näistä suojaettäisistä, mitä sä oot koko aamun terotellut meille. Mä katon sillä väliin aina siistin vähän näitä laitoja. Tässä meillä oli muotti vähän alhaalla, niin se pikkusen tuluvii yliva. Ei se meitä haittaa yhtään. Ei me tuota jaksettu aamulla korjata. Mähän menee joku 55 senttiä. Mullahan kato on tää iskua tämä vibra, niin 30 senttiä vielä alaspäin. Mutta tämähän on vähän niinkö väärin, niinkö jos aletaan mennä niinkö hivistelytasolle, niin 70 senttiähän se on se betonin niinkö valukorkeus yleensä tunnissa. Sillä vältetään se, että saadaan se tiiveys hyvä. Meillä on tämä massa sen verran hyvä ja meillä on nyt 10 senttiä tavallaan, kun meillä on 85 tämä. Joo. Meillä on 10 senttiä menee vähän niin kuin laittoman puolelle, mutta se Lapissa sallitaan. Ja lopputulos on kumminkin hyvä tässä. Tämä kyllä kestää kuvata. Nyt kun vähän aikaa odotettiin, kun en vibrannut heti ihan Jukan perässä, niin tämä eriste ei tällä sisäpuolella niin nouse. Se pysyy paljon paremmin, se vähän niin kuin rauhoittuu tuo massa. Se tulee putkesta, niin se on levoton. Sitten kun se pikkusen aikaa rauhoittuu, niin se pikkusen asettuu sinne paremmin.
Tämä pitää sitten Antti vibrata hyvin tuo lähtö, niin tuo pitää vibrata hyvin tuo sauma. Hinnat 2 täällä. Tää on mennyt... Sä oot tehnyt sen efektin ko... Kylläpä. Se on tehnyt sen efektin, kato kun se on korppuja hakattu. Sinne menee on perseestä nämä kevyet muutikko ne. Niin, kun nää korppuja sinne menee. Niin. No niin, se tuli. Ei pysy, vaikka se lailla. Tämä on mielenkiintoista massaa. Se oli tuokin aivan jäykkä, niin vähän vibrasi, niin se meni aivan löysäksi. Tästähän se on sisällä liikaakin. Oh. Eikö oo? On. No niin. Siellä. Onko se tässä vähän liikaa? Jukka! Onko se tässä vähän liikaa? Mutta elementtihän tulee tänne laitaan ja se tulee tänne yli, niin tuohon niinku urtsu täyttäis vaan. Laitetaan nyt kun Antti ei tykkää näistä haavoista. Parisuhteessakin on haavoja, niin ne pitää heti korjata. Nyt se on siinä. Ehkä puoli tuntia. Jukka on niin nopea tekee noita pintaa. Nyt pitää välillä kastella, kun alkaa huumori loppu. Tässä saa käpyrauhanen kyytiä, kun tätä tekee. Mulla on tämmönen käjes ja et ikin kuuna päivänä arvaa, mitä mä tällä teen. Mulla on täällä tämmönen jarrulauta. Niin mä teen tähän tämmösen teknisen kuluman ja sössin tämän alusen täältä. Voitte tämä ei nyt onnistu. Ottaa nuin ja tehdä vähän isommalla. Se vaati vähän isomman Siellä on vähän enempi tarttunut Eihän nämäkään oo sillä, että nämähän vois hiua huomenna, mutta meillä on laikkavehkeet jäänyt Ouluun. Ne on nyt valmis. Se kestää päivän valoa. Ja miksei kuutamo? Se alkaa jäykistyä tuo massa. Siellä alkaa se sininen tabletti nyt tekemään tehtävää.